Heipä hei taas kaikille, se on Jasuts täällä ja Hoonas. Ja meillä on toinen kanava, koska siis me ei muistettu se tosi tunnuksi. Mutta niin taas. Mutta aiheeseen. Tää on aloitusvlogi, niin me kerrotaan teille meistä, mutta tää ei ole vaan, että me kerrotaan meistä, tää on tavallaan tämmönen juttu. Me vedetään chiliä, meillä on vihreitä, keltaista ja punasta. Chiliä tossa, sit meillä on maitoa lopuksi kun me ollaan kerrottu nämä kaikki jutut. Joo, mutta pieni. Aloitetaan. Se ei ole hyvä. Kippis. Joo. Hyvä. Mä oon Hoonas, 12-vuotias ja Nyt se alkaa. Hoonas, 12-vuotias ja kutosella. Ja melkein kohta aloitan jalkapalloistamisen. Ja taas on Helsingissä. Sä kerros nyt. Mä oon Jasper, 14-vuotias. Asun Helsingissä ja harrastan parkouria. Ja Kuolee! mulla on 1 veli, 3 siskoa, 2 äitiä ja 2 isää. Sitten selitään näin enempää. Sitten lisää vielä seuraavat. Oh fuck! Ei voi niin! Onks se Askel paha? Äsken ja keltainen oli paha. Nyt me se leitetään, että mitä me tehdään tässä kanavalla. Noniin. Ootas sä, sit mä jatkan. Vedä. Vai säkin? Mitä vielä? Täällä tulee haastevideoita. Täällä tulee haastevideoita ja kaikkea tällaista eteenpäin. Yritä kestää. Nyt. Saatiin tää chilihelvetti pois, mutta tää ei ollut tässä. Me vedetään vielä toiset chilit. Punainen, äsken oli keltainen. No nyt katsotaan sitten mitä keltainenkin oli jo paha. Hei, mitä me selitetään nyt sitten? Mitä? Tee näin, kato. Jos te näin. Mihinkään tää johtaa? Onneksi juurtti auttaa. Niin. Elämää. Niin, no mitä me nyt selitään? Me ollaan selitetty ikä. Ja missä me asutaan niin edespäin. Missä me asutaan? Niin, kuitenkin. Ja sitten ollaan selitetty, mitä me harrastetaan. Ollaan selitetty, mitä me tehdään. Ollaan vlogeja ja prankkejä. No, ainakin niitä. Ei mulla muuta sanottu. No, nyt taas tuli. Ja ilman, että nää on meidän suus. Mutta mitä me nyt vielä pitää sanoa? Sanotaan vaikka sitä, että tää on mun huono sotkunen. Ei kun kerrotaan meidän vanhan kanavan, että miksi me ei enää pysty tehdä sinne videoita. Siitä on. Noniin. Me ei pysty tehdä sinne videoita, koska... koska... Mitä paha? Niin vielä. Sehän tummapunaiset huulet. Noniin. Anna uusi, tää meni ihan vitun rennosti. Velottaapa hetki nytten pikkuinen. No niin, nyt tavataan taas. No nyt ainakin tuntuu. Niin me selitetään yhteen. Niin, meidän kanava on topattu silleen. Ei muista enää. Oh my god. No, silleen me ei muistettu enää sähköpostia. Eikä... No, me muistettiin. Mun sähköposti, niin tilatkaa tää kanava eikä sitä enää tilata. Me ei
Ja tilatkaa mun pelikanava nimeltään Jasu ZZ. Niinku tääkin. Ei oo paha vielä. Kovin paha. Oh! Meikäkään sulla vetämäs käteen. Tälle varmaan. No mä juttelen vielä. Onks tää pieni chili? On. Mä vedän tän pienimmät chilin. Tuo on oikeesti pieni. Mä vedän tän. Ja sanon teille heipat ja... Lähden tonne. Vittu. Meni ihan yksi tämmönen pala. Tämmönen pituisen pala. Niin. Mä vedän tän. Ja sen jälkeen mä seljoilen. Mä eikä puhunut mitä mä oon tänään tehnyt. Ja mä oon itiksessä ostamassa itelle kenkiä. Ja kaikkea tommosta. Ja meillä kesti jotain tunti siellä. No nyt lähtee. Me tuli käsi siellä ja nostettiin just ruokaa ja jäätelöä. Ja kaikkea tämmössä. Ja sit mä tulin tänne, jos me tehtiin video. Me tehtiin se ekas kanavassa tehtiin video. Mutta mulla oli vielä täynnä sit vielä. Mutta mä vedän katsoa. Tää video on tässä. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.